Mikä ei kuulu joukkoon? Itämeri, uimaranta, kesäpäivä, sinilevä. Aivan. Sinilevä kertoo siitä, että meri ei voi hyvin. Sinilevä menestyy, kun meressä on tarpeeksi fosforia ja typpeä, käytännössä siis ravinteita, ja niitä riittää. Olen nähnyt meren muuttuvan paljon huonompaan suuntaan. Sinilevän lisääntyminen on muuttanut veden äärellä olemista ja rajoittanut siitä nauttimista. Välillä on tuntunut, kuin sukeltaisi suoraan viemäriin, ja se ei ole mikään miellyttävä kokemus. Aion tehdä kaikkeni, että mahdolliset lapsenlapsenikin pääsisivät nauttimaan Itämerestä. Siksi olen mukana Jon Nurmisen säätiön hankkeessa, jossa ravinteiden valuminen mereen saadaan tasolle, jonka meri kestää. Se ei ole ihan pieni projekti, mutta se on erittäin tärkeä, koska meri on meille kaikille korvaamaton. Jokainen voi auttaa pelastamalla oman palansa Itämertä. Miksi et tekisi sitä?